No niin. Tänä päivänä tavoitin tästä karhujäljet. En osaa vielä sanoa, että onko tämä nyt se viime viikolla noussut karhu. Onko tämä nyt se viime viikolla noussut karhu vai onko tässä ihan uuden karhun pesäpaikka, mutta tuossa eessä näkyy tuommoisia karhurypypaikkoja tuolla. Minä siihen pienen kierroksen tähän ympärille. Tässä on monen ikäistä karhujälkeä tässä maastossa. Ihan pienen kierroksen tähän ympärille ja katso, että mihinkä päin tästä suuntautuu. Se viime viikkoinen karhu, niin sehän tuli, se tuli tähän viikko sitten perjantaina tuossa 400 metrin päässä selän takana tavasin viimeisen kerran sen jäljen. Ja nytten satuin tämmöiseen paikkaan. Tämä on tämmöinen hirveän purema taimikko niin sen reunassa. Tasen piässä. Jälleen koko menekin tässä myös kyllä siihen viikon takassa, että tuliko se sitten tänne asti aloittelemaan kevättään. Mutta tuossa saattaa kyllä ihan pesääkin. Tuossa näyttää tämmöistä jotakin kaivantoja tuossa edessä. Tuolla. Niin en mä vielä tuohon mikään kiertämässä tätä aluetta. Tervepä terve tuos. Samaa pitkä perjantai jatkuu, niin en toivota sitä toista kertaa. Mutta Nissee karhutarinoita tässä. Sehän lähti 10 päivää sitten se karhu sitä pesästä liikkeelle. Ja se silloin lähti aika reippaasti sitä. Mie en tietenkään seurannut sitä, koska sitähän ei saa hätistellä eikä häiritä sitä karhua. Mutta mie katkoin sitten sitä jänäkkiä ja yritin kiertää, että mihinkä se asettuu. Arveli ensin, että se asettuu hyvin niin likeelle siihen, mistä se pesältä lähti. Vaan se ei kyllä hyvin likeelle jäänyt. Me katkasin samana iltana semmoisen 6 kilometrin piästä sen jäljen ja tässä oli silloin kulkenut mun mielestä ainakin 8 kilometriä. Se joen ylityksen teki hyvin sujuvasti ja ei siinä näyttänyt olevan mitään kankkeutta siinä karhussa. Sitten ilta kun hämärtyi, niin piti lopettaa. Ja sitten seuraavana päivänä töihin jälkeen tuli ilta hämärissä ja hiihin eteenpäin. Ja jänäkin ei kun jatku. Ei polonvelu yhtään, meni ihan suoraan. Ihan selvästi karhu ties mihin se on mänössä. Sitten perjantai tuli. Eli viikko nyt on pitkä perjantai, niin se oli viikko sitten perjantai. Karhu oli hyvin märkä keli. Mie leikkasin eestä tuas ja karhun jälki ei kun jatku. Ja sitten se rupesi pikkusen polovelemaan minusta, koska se tuli 2 kertaa minun tuossa ladulla vastaan sielläkin. Mulle jäi vähän semmonen kuva. Että meidän on se asettaa tähän johon. No, siinä meni viikko, minä olen kerinyt viikon aikaan tätä seuraamaan yhteen, lunta on satanut ja päivittänyt kaikki jäljet. Ja nythän minä tulin tänne uudestaan ja minä olen kerinyt hiihtää tuollaisen 7 kilometriä. Minä suuntasin sukseni vähän tänne maastoon, etumuastoon siitä, mihin se minusta näytti, että se saattaa suunnata. Niin äsken olin ylittänyt sen tasan, missä viimeisen kerran viikko sitten perjantaina näin sen jäljen. Sitten tulin tuollaisen hirveän raiskelman taimikon laittaan ja mä jo ensin meinasin kilometriä aikaisemmin, että mä lähden kartamaan tuonne itteen ja koukkaan sitä ihan uuden reitin autolle, mutta sitten olin illalla päättänyt, että tulen tänne, niin tulin kuitenkin näin. Tosiaan tulin siihen taimikon laittaa ja se on kuin pommituksen jäljiltä, se on ihan hirveä risukko, semmoinen suopohja se on, missä mä nyt taimikko. Niin. Sitten milläksin sitä hetken mieli johti sitä hiihtelemään sitä taimikkoa pitkin sitä ojan vartta ja kahoitte, kun se on semmoinen helekkarin tihjeä risukko, että minulle tuli mieleen, että jos minä olisin karhu, niin minä menisin tuohon. Ja minä hiihisin risukon sisälle, niin minua tuli vastaan karhun jäljet. Ihan tuoret, ihan tämän aamuisin jäljet. Tässä sipsussa nyt on sulanut tuo pinta, niin se näkyy hyvästi sen jälki. Ja minä hiihin ehkä parikymmentä metriä sitä jälkiä, ja minä näin semmoisen ojien ristiksi, no helekkaristi. Siinä on monta semmoista kuoppoa, missä on muattu. Aika likaisia kuoppia.
Ja sitten on siinä puhasteltu muutakin, siinä kaiken ikäistä jälkeen siinä risteyksen ympäristössä. Niin minä olen vielä käynyt kaahtumassa sitä kohtaa, kun minä en halunnut törmätä siihen, että se karhu on nyt siinä. Niin että onko siinä ihan toisen karhun pesää siinä ojien risteyksessä, vai onko tämä nyt se minun viikon takainen karhu, tai se 10 päivän takainen karhu. Jos tämä on nyt se sama karhu, niin tämä on äärimmäisen mielenkiintoinen havainto siinä mielessä, että nyt sillä on 10 päivää pesästä noususta, että mitä se teki sen jälkeen, kun se lähti. Minä arvelin, että se siirtyy aika kauas ja asettaa tututa siihen herättelemään elintoimintojaan. Ja nyt jos se on tuossa, niin se on ollut 10 päivää tuossa, koska ympärillä ei ole missään jälkiä. Ja nyt minä teen sillä keinon, jotta minä hiihän tähän ihan reilun motiin ympärille. Ja jos se tulloo se karhun jälki tuosta pois, niin sitten minä hiihän sitä takajälkeä siihen paikalle ja kahottan mitä sillä on. Mutta jos se jääpi tähän motiin sisälle sen alle, niin sitten minusta nähden olokkoon siinä. Sitten minä rupean seuraamaan. Minä huomenna hiihän tuon motin uudestaan ja katsoin, että onko se vielä siinä. Jotta tämmöinen mun suunnitelma nyt. Toivottavasti en äsken sattunut niin piele tuohon, että se läksi siitä. Tai on se muuten niin sattunut lähteä, mutta kohta pallan viisampi. Katsotaan, kun motti on täynnä. Siinäpä tuli minun jälki vasta, niin nyt voidaan hiihtää takaa jälkeen. Mennään kahtomaan, mitä sinne, mikä paikka tuo on. Ja matkaan veli hopeaa. Muutama valokuva kyllä. Mitä ottamassa tuo jälki paljon se on? Tässä on hyvä paikka siihen. Tuosta se on hyvä etukepälä. Tuolla tikulla tehty hyvä jälki. Hyvä jälki, se onhan mitattu siitä. Tuossa näkyy koko anturalle myös. Noin. Tuosta, tuommoinen pikkunen.
No niin. Nyt tullaan semmoisen paikkaan, missä karhu on oleskellut 10 päivää. Eli tämä moti on kiertänyt ympärille. Ei vanhempua eikä uudempaa jälkeen missään. Muuta kuin tämä poistuva jälki tässä. Ja kun se pesältä lähti, niin se tuli tänne suoraan. Linnuntietä talvipesään ja tämän paikan väli on metrille 9 kilometriä. Mennäänpäs kyllään nyt, katsellaan miltä siellä näyttää. Mitä se on viikon aikana tällä, tai 10 päivän aikana tällä touhunnut. Tervetuloa karhun korjuukenttään, hyvät ystävät. Hui, on vähän tiheen paikan taas valinnut. Vähän tiheen paikan on valinnut. Tässä. Tässä paikassa vietti karhu 10 päivää. Tässä on likaisia makkuupaikkoja, tämmöisiä piehtarantipaikkoja niin kuin tässä. Tuossa ihan korjuupesä, tuossa koivun takana, katsotaan sinne tarkemmin kohta. Koivu on kynsitty paljon. Petäjässä on kiivetty tuolla, tuotahan tapahtuu tavallisesti pesän ympärille. Katsellaan tuo kiippelin jälkeenkin kohta tarkemmin. Tuossa on muanu. Ja tuolla on joku makkuupaikka tuolla kuusen alla. Käymässäkin kohta katsomassa tarkemmin. Kuusen oksia on katkonut. Tätä tekee pesää ympärillä. Katsotaanko se räkäsy sen pihkatappinsa tänne vai tekikö se sen tuonne matkan varrelle. Mie luulen, että se on jossain tässä. Tuolla näkyy myös ihan kaivettu reikä tuolla kuusen alla tuolla. Eli tuossa, tuossa ja tuossa, siinä on nyt ne varsin makkuupaikat. No niin, mä yritän tehdä kiinnostavia havaintoja tästä paikasta. Ensinnäkin, tämä on tämmössä ojien risteyksessä, taas painanteessa. Tämä on hyvin suojainen paikka. Minusta vaikutti siltä, että se karhu on tullut tuolta päin. Ja se alkuperäinen tulosuunta on tuolla, eli se teki pienen ketulleenkin, kun se tuli tähän. En tiedä, onko se sattumaa vai tarkoituksellista. Se on tehnyt tässä tosiaan nyt kaikkia samoja asioita, mitä se tekee pesää ympärille. Mutta nämä vaan vei sille muutaman tunnin aikaa, kun se on siirtynyt noin kaukkaan. Minä lasken sen matkan kartalta ja minä kirjoitan sen tähän alle. Eli kynsimisiä, kuuseoksien katkomisia. Siinä esimerkiksi on katkona kuuseoksia. Tosi se on kerännyt niitä tuohon alle. Tuolla se on muuten se paska nyt sitten, se pihkatappi. Ja sitten, kaikesta nyt nähtävissä, että tässä on jälkiä niin vähän, että kun se tuli tähän, niin se asettautui tähän ihan samalla tavalla kuin pesän luokse. Elikkä se ei ole liikkunut yhtään tässä alueella. Nyt kävi ihan älytön tuuri, kun mies satui hiihtämään just tähän paikkaan.
Siis tähän ei voi ihminen kertakaikkiaan sattua, mutta minä nyt vaan jotenkin satuin. Leikka tuu mieli vähän liikkoon karhun kaltainen, kun sieltä tullaan kaikki pojat puhasteltu näin kanssa. Katsotaan sitä ensimmäistä korjuuta. Noin kaunis. Noin kaunis makkuupaikka. Onko linnunpesää taas? Ja sitten tämä koivu on saanut vähän osumaan. Leuat on jäykät syksyn jäljiltä, pitkän talven jäljiltä. Koivu on pitänyt vähän purra sitä. Tässä on nyt semmoinen ero siihen avopessään, tässä korjuupesässä, mikä nyt nähdään tässä hienosti. Tämä on lumeen painettu tietenkin, kun tämä on tehty lumeen pijälle, niin tämä lumessa oleva kuoppe, johon karhu on tehnyt noin nätin sisustuksen itselle. Se avopesä on kaivettu maahan. Se on se ero, mistä sen niin tajuu, että se on tehty sulamaan aikaa ja tämä on tehty lumeen aikaa. Noita näkee hirmu usein näitä pureskeltuja, näitä petäjäkeppiä. Ja sitten näitä pieniä kaivantojuttuja. Näissä varmaan hyvin hereväne lihakset tuossa touhussa. Ja tässä on kanssa makkuupaikka tämmönen pikkuinen, hirmu suojainen. Siinä olisi sanonut hiihte ihan pieleen. Tuossa on joku epämääräinen paskan mulju tuossa hangella. Ja siellä on vielä mua tutuun. Joo, tuossa petäjässä on kiivennyt. Näkyy kynnen jälkki tuossa ehkä. No ei joku 3 metrin korkeudessa. Käyvä se pihkatappi vielä kahtumassa. Se on tuolla. Siellä. Se on oikein jäykkä jöötä. Tuossa on syvää potero, missä on muano. 1,5 metriä syvä kuoppa lumeissa, ihan pyöreä potero. Käsi tuohon mittakaavaksi tuohon. Elikkä karhun polun pittuus tähän paikkaan sieltä talavipesältä niin oli vähintään 13,5 kilometriä. Mehän en suinkaan kaikkia jälkiä selvitellyt tuosta väliltä. Katkon ja yhdistelin pisteitä, niin niistä tullaa se. Mutta kykenevä se on elukka keväälläkin. Kyllä se yllättää, että luulisi vähän, että se jääpi ihan siihen äärelleen heti. Miksi ikinä lähtikäs sitä pesältä? Mutta kun se sitä lähti ja ei jäänyt siihen verryttelemään, niin siirtyi 13,5 kilometriä, linnuun tätä 9 kilometriä. Ihan selvällä suunnalla tuli tänne, miksi? Mistä se muisti tämän paikan? Mutta kulki samoja reittejä kuin kaikki karhut aikaisempinakin keväänä aikojen alusta lähtien kulkinut. Ja sitten kun se tuli tänne mieleen sen paikka, niin asettautu heti kodiksi tähän ja tässä on tosiaan ollut 10 päivää nyt. Ja tuon pihkatakin tapinkki kanto mukana tänne asti, että ensimmäisen paskan räkäs vasta tiellä. Ja tässä on nyt tosiaan tehnyt kaikkia niitä asioita, mitä tavallisesti karhu tekee siinä pesäkentän ympärillä. Eli 13,5 kilometrin siirtymä ei ollut karhulle yhtään mitään.
Mukava havainto, mielenkiintoinen, hyvin mielenkiintoinen seikkailu tämäkin taas kerran. Muistakaa painaa peukkua, tilatkaa kanavaa. Karhuseikkailut tältä kempältä ei varmasti ole vielä tässä, että kun kerta jalat toimii ja kun kerta mulla on lommakin tuossa 3 viikkoa, ihan tätä, vain ainoastaan näitä karhuja ajatellen, niin eiköhän tässä vielä monennäköistä karhun jälkiseikkailuja ja karhun pesseä, jos ottaa vielä pesiäkin nähdä ja vaikka mitä kaikkea kohattaankaan, niin. Tilaa tätä kanavaa, niin pysyt kärryillä. Ja Instagramissa käykkiä painamassa kanssa sillä Tuomo Turunen fotografissa, niin peukkua. Sä tilaatkaa se kanava. Se on hirmu hyvä kanava. Sinne mä päivittelen kanssa niitä joskus storeihin, mutta silloin teillä sinne enemmän kuvia työnnä, niin käykkiä siellä. Facebookki vähän harvemmin, mutta myös sinne yritän kyllä jakkaa jotakin. Se on se erä- ja luontokuvaus Tuomo Turunen. Tämmösiä. Mutta jäähän odottamaan. Mennään kohti uusia seikkailuita, niin kiitos kaikille, ketkä katso. Palataan asiaan. No, terve!